Jos sä olet kalju, niin se voi olla rankka juttu monille. Jotkut laittaa viivakoodikampauksen. Siitä tulee varmasti sankariolo. Mutta jos pystyy vitsailemaan tästä asiasta, omasta kaljusta, niin se on mun mielestä hauskaa. Mun käsitys on se, että se on usein myös viehättävää. Niinpä yllättävää kyllä mä väitän, että kaljuuntuminen voi tehdä miehestä viehättävämmän. Sanokaa naiset, jos mä olen väärässä. Se on mahdollisuus osoittaa nopeasti, että sä osaat nauraa itsellesi. Mies voi vitsailla myös siitä, että se on herkkä aihe hänelle. Hän voi liioitella sitä ja sanoa, että se oli niin suuri järkytys, että hänen piti käydä terapiassa sen takia. Toisaalta tietynlainen itsekunnioitus ja tietynlainen jämäkkyys pitää mun mielestä säilyttää.